Syksyn 2019 MOVE-mittausten 8-luokkalaisten tuloksissa on ihan hyviä ja positiivisiakin viestejä kerrottavaksi. Eli muistatte, että kaikki testit, mitä mittaamme, eli sieltä löytyy setti nopeudesta, liikkuvuudesta, kestävyydestä, voimasta, tasapainosta, vähän taitoakin, motorisia taitoakin mitataan. Eli tällä patteristolla arvioiden niin noin 48 000 kasiluokkalaista on syksyllä 2019 testit tehneet, ja lisäksi lähes 300 on suorittanut näitä niin sanottuja sovellettua testiä. Ja kun tuloksia tutkaillaan, niin meillä on nyt ensimmäisen kerran kyseessä siis sellainen ikäluokka kasiluokkalaisia, jotka ovat tehneet vastaavat testit myös vitosluokkalaisia. Eli nyt täytyy muistaa, että ensimmäisen kerran siis sama oppilas on tekemässä kyseistä testipatteristoa tai mittauspatteristoa ensimmäisen kerran jo vitosena tehtynä, niin uudelleen kasiluokkalaisena. Et sillä on joku varmasti arvonsa ja merkityksensä näissä tuloksissa. Kun katsomme ensin vaikka kestävyystuloksia, eli näitä 20 metrin viivajuoksun tuloksia, niin huomaatte, että nämä prosenttijakaumat, eli nyt tytöillä yli 5,21 tai enemmän juosseita, tai 7,22 tai enemmän juosseita poikia, niin siellä on semmoista hentoista nousutrendiä, koska nyt ennen kaikkea tässä kasiluokkalaisten kohdalla pitää kiinnittää huomio näihin aivan viimeisiin parin vuoteen, koska ensimmäisenä vuosina siellä se otos ei ollut vielä kasiluokkalaisten osalta niin suuri kuin vitosluokkalaisten osalta, eli kasit ovat olleet vasta muutaman vuoden tällä isolla NL mukana, jolloin minunkin fokukseni ennen kaikkea keskittyy siihen vuosien 18-19 tuloksiin ja niiden välisiin vertailuihin. Mutta tämmöistä pientä nousutrendiä tuolla prosenttiyksikön luokkaa niin löytyy siis tuolla tyttöjen puolella ja ennen kaikkea sitten myöskin poikien puolella vastaavasti niitä alle 4,59 suorituksia, niitä hieman niin kuin trendinä vähemmän. Ja myös niihin aikaisempiin vuosiin 16-17 verrattuna, niin sieltäkin sitä trendiä toki sitten löytyy pidemmästi. Ja kun katsotaan näitä keskituloksia, keskilukuja, mediaaneja vuosilta 18-19, niin huomaatte, että niissä nyt ei muutoksia juurikaan äy. Ja kun vertaatte sitten vielä jakaumaa, niin huomaatte, että jakauma käyrät ei nyt ihan kaussin käyrän mukaan mene, mutta ei nyt paljon puutukaan. Että sinänsä keskimääräisiä tuloksia pyörii tytöillä tuolla 5 minuutin kummankin puolen, ja pojilla se suurin rypäs menee sinne 5 minuutin pikkasen päälle. Eli siellä se tyttöjen ja poikien ero, pieni ero nyt on. Kun katsomme ylävartalon kohotuksen testejä, niin tässä nyt voisi sanoa sitten, että täältä löytyy semmoista pientä positiivista kerrottavaa, eli huomaatte, että 42 tai enemmän tytöillä, niin muutama prosenttiyksikkö, 3 prosenttiyksikköä enemmän löytyy tuosta kyseisestä sarakkeesta. Edelleen sama asia, pojilla 57 tai enemmän toistoja, niin on 2 prosenttiyksiköllä tuo jakauma parantunut. Eli siinä mielessä niin täällä ylävartalon kohotuksen osalta me löydämme kasiluokkalaisilla tämmöistä positiivista kerrottavaa. Mediaaneissa, keskiluvuissa se ei vielä juurikaan näy. Ja nämä vastaavat, kun tunnistamme tuolla jo vitosluokkalaisilla, niin ne urheilevat nuoret erottuvat tämän ylävartalon kohotuksen osalta, koska siellä pojillakin suurin pilari, korkein tuo sinettävä pilari löytyy tuolta näissä 18 omaavilta, eli nämä kilpaliikuntaa tai muutoin hyvässä fyysisessä kunnossa olevat nuoret erottuvat erukseen tässä tämmöisessä jakaumakuvassa. Kun katsomme 5 loikan tuloksia 8-luokkalaisilla, niin huomataan, että sielläkin muutama prosenttiyksikkö tytöillä 8,8 metriä tai enemmän suorittaneilla tytöillä on vuoden 18-19 vertailussa pojilla 1 prosenttiyksikön luokkaa, eli tytöillä vähän selkeämpää, pojillakin vähän viitettä siihen suuntaan, että arvot olivat parempia. Kun katsomme näitä mediaanituloksia, keskilukuja, niin niissä juurikaan ei nyt viimeisen parin vuoden osalta ole eroja. Ja samalla tavalla kuin olemme tottuneet näkemään aikaisemminkin, niin nämä jyrkkiä ovat nämä meidän jakaumamme kaussinkäyrät tämän kyseisen testin osalta. Edelleen etunojapunneruksen osalta nähdään, että kasiluokkalaisilla myös muutama prosenttiyksikkö vuodesta 18 vuoteen 19 tytöillä tällä 3,1 tai enemmän suorituksia omaavilla, pojilla 2,7 tai enemmän omaavia, niin löytyy tämä 2 ja 3 prosenttiyksikön niin kuin jakauman vahvistumiset, eli merkki siitä, että pikkasen useampi pystyy tuon hyvän hymynaaman, parhaan hymynaaman tuossa saavuttamaan. Mediaaneissa se ei juurikaan näy näiden vuosien osalta, 18-19, ja myös tämä kaussin käyrä jakauma on se hyvin
perinteisen tuntuinen tämän kyseisen testin osalta. Edelleen kun katsastamme taitoa, heitto, kiinniottoyhdistelmää kasiluokkalaisilla, niin ennen kaikkea pojilla 16 toistoa tai enemmän suorittavilla on 3% enemmän vuosien 18-19 välillä tuossa parhassa hymynaamassa 2% tytöillä, eli jonkinlaista jakauman paremmuutta siinä mielessä tämän viimeisen parin vuoden vertailussa täältä löytyy. Ei niinkään näissä mediaanituloksissa, ja jakaumatkin näyttävät hyvin perinteisiltä, että siinä mielessä emme niissä havaitse juurikaan eroja. Sitten kun mennään liikkuvuuteen kasiluokkalaisten osalta, niin voidaan sanoa, että viimeiset pari vuotta on hyvin samanlaisia, että meillä on edelleen kyykistyksen osalta 15% pojilla ongelmia, tytöillä noin 9%, siellä ei ole suuria muutoksia tapahtunut. Alaselän ojennus sinne täysistunnassa, se on se meidän murheenkryyni, edelleen noin runsas neljäsosaa meidän kasiluokkalaisten pojista ei pysty suoriutumaan tässä testissä kiitettävästi, ja vastaavalla tavalla kasiluokkalaisista tytöistä noin 6% ei pysty alaselkäänsä täysistunnossa ojentamaan. Eli siinä mielessä meitä löytyy edelleen töitä täällä alaselän ojennuksen puolella, erityisesti pojilta. Kun katsomme vielä tuon olkapään liikkuvuuden, tässä nyt vasen olkapää ylhäällä tässä kuvassa, niin huomataan, että sielläkin meillä ihan pientä semmoista positiivista trendiä poikien osalta, 7, 6, 7, 8, tytöillä 8, 8, 8, 9, näitä hyvin suoriutuvia, ja taas vastaavasti muutama prosenttiyksikkö pojilla ja 1% tytöillä vähemmän. Eli pientä orastavaa muutosta täällä kehon liikkuvuuden olkapään osalta kuvattavissa. Eli kun summataan tulokset yhteen, niin voidaan todeta, että 8-luokkalaisten kestävyyskunnossa me emme nyt tämän viimeisen parin vuoden tarkastelussa, mistä nämä isot ännät on löytymässä, niin me emme siellä näe muutoksia, mutta onneksi sitten sieltä löytyy siellä 8-luokkalaisen lihaskunnossa, niin erityisesti siellä etunoja ja ylävartalon kohotuksen osalta niin löytyy positiivista kehitystä. Samaten on nähtävissä myönteistä kehitystä myöskin siellä taitopuolella kiinni, heitto-kiinniotto-yhdistelmässä tässä 8 osalta. Ja liikkuvuudessa suuria muutoksia ei ole, mutta ehkä se 8-luokkalaisten poikien alaselän ojennuksen ongelmat on nyt se, mikä nyt tämmöisenä haasteena tässä kohtaa ennen kaikkea nostaisin esiin. Ja pitää muistaa, että nyt olemme siis todellakin ensimmäistä kertaa 8 kohdalla mittaamassa niitä nuoria, jotka ovat jo silloin 5-luokkalaisena ensimmäisen kerran tehneet kyseisiä MOVE-mittauksia nyt sitten uudestaan. Ja muistutan vielä, että kaikki tulokset löytyy sieltä kunta-, maakunta- ja valtakunnan tasolla tuolla liikuntaindikaattori.fi-sivustolta. Ja edelleenkin, että mittaaminen sinänsä ei ole itseisarvo, vaan se arvo, mikä siitä syntyy ja mitä sillä tuloksella tehdään ja miten niihin vaikutetaan, niin se on se koko MOVE-mittausten clue. Ja niitä hartaasti toivon, että yhä useampi suomalainen toimija käyttäisi niin sen nuoren kuin sen koulun, kuin sen opettajan, kuin sen yhteiskunnan hyödyksi niin, että oppisimme arvostamaan näitä tuloksia ennen kaikkea indikaattorina siitä, että mihin nämä tietyt ominaisuudet 8-luokkalaisella nuorella Suomessa kehittyvät.